Heippa kaikille! On tämänpäiväisen korttitulkinnan aika. Meillä on kolibrit matkassa, niin kuin oli viime viikollakin. Ja sitten tänään meillä on tämä meidän merenneitotarot, mermaid tarot pakka. Eli näillä lähdetään liikkeelle tähän viikkoon. Korkein voima, valo, rakkaus. Mikä on se viesti? Mikä on se viesti meille tähän hetkeen? Iloksi, valoksi, rakkaudeksi. Opastukseksi, ohjaukseksi, neuvoksi. Ja meidän kaikkien korkeimmaksi parhaaksi. Kiitos. Kiitos, kiitos, kiitos. Äidin rakkaus. Oi, oi, oi. Sinut kiedotaan suloiseen rakastavaan mukavuuden ja suojeluksen halaukseen. Sellaisten siipien suojaan. Voi miten sulonen. Siellä on etana, etana, etana. Voi mikä ihana. Tosi sulonen. Tosi, tosi, tosi sulonen. No, kyllä on, hei. Suloinen kosketus. Nyt halataan ja nyt kosketaan. A gentle touch. Kuin höyhenen kevyt kosketus ihollasi, ole yhtä suloinen ja kiltti itsellesi ja muille. Ihana. Ilmankos tässä on niin sulonen tää. Voi että, siellä on tommonen bambia. Oi oi. Ja sitten tasapaino. No tää on kyllä nyt ihan vaaka. Vaakamerkin kortti. Oikeudenmukaisuus numero 11. Se tulee mieleen tästä. Anna elämän tuoda sinut takaisin tasapainoon. Elämän ihanan, upean nektarin. Anna sen tuoda sinut takaisin tasapainoon. Tämä kuulostaa joltakin niin kuin paranemisprosessilta, itsensä rakastamiselta ihan ehdottomasti, jonkunlaisen menneisyyden jälkeen. Mitäköhän siellä on tapahtunut? Ja ei se välttämättä sitä tarkoita. Tämmöisiä mielikuvia mulla nyt tässä tulee. Katsotaan. Siksi meillä on tämä tarotkakka tässä, että tiedetään vähän enemmän. Nähdään vähän enemmän, että mistä on kyse. Tasapainoa haetaan. Ja sitten sieltä tulee kohtuuskortti samaan aikaan. Sitä se nimenomaan on. Tasapainon hakemista. Mistä tässä on kyse? Lisää tietoa tästä energiasta. Kiitos. Kiitos, kiitos, kiitos. Onko siellä semmoinen toipumisen energia? Tai sitten se voi olla niin, että joku on oppinut tai opettelee vastaanottamaan rakkautta. Semmoinen niin kuin hallitsijattaren energia.
Siinä se on. Maljojen ysi. Sillä lähdetään liikkeelle. Se on siellä pakan pohjalla meillä. Sitten. Ootteko yllättyneitä? Siinä se nyt on se kohtuus. Mitä me tuossa jo katteltiin. Tämä. Se on siinä. Sauvojen kuningas. Mihinkäs se tarkentaa? Tarkentaako se oikein? Joo. Sauvojen kuningas. Miekkojen ässä. Yes. Siinä. Siinä se on. Tämän jälkeen on tarkoitus päästä tasapainoon. Sauvojen kymppi. Maljojen lähetti. Ihana. Ihana, että täällä on maljojen lähetti. Ja sitten siellä on sauvojen kakkonen. Lähdetään katsoa tätä läpi. No niin, aloitetaanpas tota. Heti samoin tein täältä meidän ylärivistä niin sanotusti. Tästä herkästä tasapainosta, koska mua kiinnostaa tietää, että mikä tää sauvojen kymppi on. Tää on se juttu, mihin sitä tasapainoa meinaa siis haetaan. Eli herkkä tasapaino. Anna elämän herkullisen nektarin tuoda sinut takaisin keskukseesi. Olet lentänyt hieman sivuun kurssiltasi. Niinpä. Ja viisas kolibri on täällä tuomassa sinut takaisin keskukseesi, missä virtaus virtaa tasaisesti ja polku avautuu helposti ja selkeästi. Elämä ja koko luonto vaativat herkkää tasapainoa, tanssia. Tanssia laskujen ja nousujen virtauksen välillä, antamisen ja ottamisen välillä, työntämisen ja vetämisen välillä. Sinä, rakas ystäväni, olet loistavasti suunniteltu olento, jolla on tarkat barometrit, jotka auttavat sinua tietämään, milloin kallistut, liian voimakkaasti yhteen suuntaan. Tunteet ja keho toimivat indikaattoreinasi, mittareinasi. Esimerkiksi väsymyksen tunteina, uupumuksena, stressaantumisena, hämmentymisenä tai ahdistumisena. Tärkeintä on, että tunnet ja tunnistat keskuksesi ja aistit, kun olet ajautumassa pois kurssiltasi. Kuvittele hauras lasi, joka horjuu pöydän reunalla. Mitä nopeammin palautat sen vakaalle pohjalle ja tasaiselle alustalle, sitä paremmat mahdollisuudet sinulla on välttää kolari, lasin rikkoutuminen. Sinua kehotetaan palauttamaan tasapainosi seuraamalla kolibrin esimerkkiä, jonka tehtävänä on aina ruokkia itseään ottamalla mettä niin paljon kuin se tarvitsee. Mieti hetki, missä voit lisätä elämääsi makeutta tänään? Jos olet tuntenut olosi masentuneeksi, on aika hemmotella itseäsi lämpimällä kylvyllä, ottaa päiväunet, kävellä tai soittaa ystävälle, joka saa sinut aina hymyilemään. Toisaalta, jos olet viime aikoina tuntenut olevasi jumissa tai kyllästynyt, voi olla aika luoda enemmän energiavirtaa toiminnan kautta, kuten liikunnan, luovan projektin parissa tai ajatusten ja tunteiden päiväkirjan kirjoittamisen kautta.
Tiedät kyllä intuitiivisesti, mitä tarvitset. Lopuksi viisas kolibri muistuttaa, että sinulla on aina käytettävissäsi maaginen vastalääke, joka on hengityksesi. Ota tänään aikaa pysähtyäksesi useampaan kertaan, huomioidaksesi hengityksesi ja tekemällä useita pitkiä sisään- ja uloshengityksiä. Voit myös leikkiä ja virittää tasapainoasi seisomalla yhdellä jalalla tai kokeilemalla jooga-asanaa nimeltään puu. Harjoittelemalla sinusta tulee vakaa jaloiltasi ja elämässäsi. Pian pääset kohoamaan stressittömälle, suloiselle, helppouden virtauksen ja hauskanpidon polulle. Joo. Tähän asiaan tässä nyt haetaan selkeyttä miekkojen ässä. Ja tämä on samalla joku ihan uudenlainen kokemus elämästä. Siinä on uusi alku miekkojen ässä. Tämän sauvojen kympin ja tämmöiseen energian keskittymisen jälkeen. Mutta nyt siihen saadaan selkeys. Tämä tasapainotus tapahtuu. Kohtuus. Ja se, mikä mulla tulee nyt mieleen, tässä puhuttiin stressistä, mutta mikä aina on semmoisen takana? Mikä on semmoisen asian juuressa ja juurisyy, jos me stressataan? Jos meidän elämä on suorittamista, jos me otetaan liikaa taakkaa? Siellä on hyvin usein ja yleensä se, että joku ei halua vastaanottaa. Vastaanottaa hyvää. Vastaanottaa rakkautta. Hän luulee, että tämä on se, minkä arvoinen hän on. Se tässä nousee. Mutta nyt tähän lähdetään hakemaan selkeyttä. Tai se saadaan tässä nyt. Sinä ansaitset. Sä ansaitset hyvää ja parasta. Meillä on maljojen ysi täällä pakan pohjalla. Eli runsaus ja sun toiveiden toteutuminen. Ja maljojen ysissä on vielä sellainen asia, että maljojen ysi ei tarvitse mitään eikä ketään ulkopuolista sitä runsautta hänelle tuomaan. Eli hän tuntee itsensä niin kuin täyttyneeksi aina omassa itsessään, jo sinällään, mutta nyt ei ole pelkästään siitä kyse, vaan muustakin. Eli me näköjään puhutaan runsaudesta ja sen saamisesta elämään, mitä se ikinä sulle tarkoittaakaan. Mutta kuinka me voidaan päästää runsaus meidän ovesta sisään, jos me samaan aikaan huomataan, että me huomataan jopa itsekin se, että me ei oikeasti olla täysin auki rakkauden ja runsauden vastaanottamista varten. Täällä on nyt joku lähdössä harjoittelemaan tätä asiaa. Maljojen lähetti. Tämä on aina oppilaan kortti. Ja sitä kohti tämä sauvojen kymppi menee. Sitä kohti se on kulkemassa. Ja hyvä, että on. Niin kuin tekee mieli sanoa, että kyllä oli jo aikakin. Hyvä sinä. Rakkaus tulee monissa eri muodoissa. Se tulee rahallisesti. Se tulee taloudellisesti. Se tulee ystävien runsautena. Rakkaus tulee niin kuin siinä yhteydessä esimerkiksi, joka me muodostetaan vaikka siihen ihmiseen, joka on siellä
kaupan kassan toisella puolella palvelemassa mua. Eli kuinka auki mun sydän on? Manifestoinnin energia ja kortti on tää. Sauvojen kakkonen. Tämä on pyynnön esittämistä universumille. Tehdään niin, että esitetään nyt pyyntö yhdessä. Runsauden tilasta käsin universumille. Ja kuunnellaan nämä, otetaan nämä sanat vastaan, mitkä nyt täältä tulee. Otetaan ne vastaan ja kuullaan ne myös runsauden tilasta käsin. Mietitään yhdessä sitä, että mitä jos? Mitä jos mä oikeesti ja aidosti päästän rakkauden sisään? Mitä jos mä oikeesti annan rakkauden tulla? Ja sä voit sanoa noi sanat itsellesi. Sano ja puhu ne ääneen. Sun omalle sydämelle. Ja tunnustele, miltä se tuntuu, kun sä sanot noi sanat. Mitä jos mä oikeesti vastaanotan rakkauden? Mun tulee tästä sauvojen kuninkaasta nyt mieleen. Tunteiden haarniska. Koska silloin mun tulee tommonen niinku haarniska. Soturi. Mieleen tuosta. Meinaan on niin monilla käytössä, usein jopa koko meidän elämän ajan, sellainen asia kuin tunteiden haarniska. Ja me halutaan ikään kuin, syyttää tuota meidän ulkosta maailmaa siihen tyyliin, että niinpä, kumpa mulla vaan olisi kumppani. Että helppohan noitten muitten on tuolla höpöttää, kun niillä on jo ihanat parisuhteet ja mulla ei. Mutta mä en ole valmis ottaa rakkautta vastaan. Päästämään rakkautta mun ovesta sisään. Eli kuinka avoin mä olen vastaanottamaan? Kuinka avoin mä oon näkemään ne esteet ja blokit, joita mulla itse asiassa on, koskien tätä asiaa. Eli kuinka avoin mä oikeasti ja aidosti oon vastaanottamaan rakkauden? Mitä jos mä päästäisin rakkauden sisään? Mitä jos mä päästän rakkauden mun elämään. Ja kun sä kysyt tämän kysymyksen, niin miltä sun kehossa tuntuu? Tuntuuko sun keho siltä, että se on valmis laajenemaan ja avautumaan rakkaudelle? Vai onko sun eka ajatus, että niinpä, en mä edes halua sitä. Tai mä haluun pohjimmiltani, mutta etten mä suostu edes siihen. Mä en jostain syystä sitä näköjään halua. Että siellä on este. Huomaatko sä, onko se valmis avautumaan rakkaudelle? Vai haluatko se mieluummin juosta pakoon? Koska sitä pelottaa.
Ja okei, jos sä huomaat siellä vastustusta tai jopa pelkoa, niin sehän ihan yksinkertaisesti tarkoittaa sitä, että sulla on siellä nyt sit jokin käsitys rakkaudesta, joka tulee sun menneisyydestä. Se on siellä menneisyydessä ollut se sun haarniska. Sä oot siellä sen saanut ylles. Siellä on joku käsitys rakkaudesta, joka tulee menneisyydestä, mutta se ei ole oikeasti rakkautta. Se ei koskaan ollut rakkautta. Mä tiedän sen. Ai mistä mä tiedän sen? Mä tiedän sen siitä, jos sua alkaa pelottaa tai jos sä haluat juosta pakoon. Siitä mä tiedän sen. Et se ei ole rakkautta. Sitten me voidaan kysyä iteltämme ja universumilta tätä asiaa myös niin päin, että me kysytään, miksi mun elämässä on näin paljon runsautta. Lähdetään ottaa niitä blokkeja pois sieltä. Miksi mun elämässä on näin paljon runsautta? Ja sitten aletaan pohtimaan sitä. Miksi mun elämässä on niin paljon runsautta, että mulla on tänään ruokaa, mulla on koti, mulla on pehmoinen sänky, mulla on tää puhelin tai tietokone, ja nettiyhteys, mulla on vettä mitä juoda, ruokaa, niin poispäin, niin poispäin. Miksi just mun elämässä on näin valtavan paljon runsautta? Ja kun me tehdään näin, niin kun me kysytään tätä, niin universumi vastaa siihen. Universumi näyttää meille, miksi siellä on niin paljon runsautta. Me voidaan kysyä myös, miksi mun elämässä ja mun maailmassa on niin paljon rakkautta. No, kuinka me siitä avataan itsemme rakkaudelle? Tai vastaanottamaan runsautta meidän elämään? Kuinka me voidaan avautua luomaan sitä runsautta, jota me toivotaan ja halutaan. Koska mä näen, että sitä halutaan täällä pohjimmiltaan. Maljojen 9 ja sauvojen 2. Se auttaa kovasti, että me tullaan ihan ensimmäiseksi tietoiseksi siitä runsaudesta, joka meillä jo on. Koska meillä on se jo monessa, niin monessa asiassa. Ja sitten sen jälkeen me voidaan tuntea kiitollisuutta. Ja se voit tosiaan tehdä sen vaikka sitten tollain kysymällä, että miksi mun elämässä on näin paljon runsautta. Ja sitten kokee ja tuntee kiitollisuutta siitä. Että me niinku annetaan valtavan kiitollisuuden tunteen ja olon ottaa koko meidän keho haltuun. Homman nimihän on se, että suurin osa ihmisistä ei tietoisesti käytä aikaansa millään tavalla ollakseen tai tullakseen tietoisesti kiitolliseksi yhtään mistään. Sen sijaan suurin osa, kuten me voidaan somessa esimerkiksi nähdä, tosi moni katsoo tätä maailmaa sieltä kaikki, mikä on vialla linssin läpi. Tai kaikki, mikä on kivuliasta linssin läpi.
en mä tiedä, ainakin mun elämän ne kaikkein kipeimmät paikat on ollut nimenomaan niitä, jotka on ollut osana mun avautumista vastaanottamisen taidolle, runsauden kokemiselle ja omaan sydämeen yhdistymiselle. Ja kuulkaa, niitä kipeitä paikkoja mun elämässä riittää, niin kuin varmasti teidänkin. Mutta ne on ollut just niitä. Ne on ollut osana sitä mun avautumista sinne oikeaan, todelliseen rakkauden, tietoisuuden tilaan tulemiselle. Ja kyllä, tällä kaikella ei tarkoiteta nyt sitä kuuluisaa henkistä ohittamista, jossa meidän pitäisi ohittaa niin kuin sekä omat että muiden negatiiviset kokemukset ja tunteet niin kuin sellaisella epäaidolla positiivisuudella ja runsausajattelulla. Siitä ei ole nyt kyse. Me on puhuttu siitä jo monet kerrat. Ja mä tiedän, että se kuulostaa tosi yksinkertaiselta avulta tähän asiaan. Se, että me tullaan tietoiseksi siitä runsaudesta, joka meillä jo on. Ja että me osataan olla siitä kiitollisia. Mutta se vaan on toimiva. Se toimii oikeasti. Oikeasti se toimii. Ja runsautta on jo sen huomaaminen, että mulla on nälkä ja halu muuttaa tätä asiaa ja löytää uusi keino, uusi tapa miekkojen ässä. Ja itse asiassa juurikin se nälkä ja halu muuttaa asioita saa nimenomaan alkunsa hyvin usein kivusta ja kamppailusta. Sieltä me halutaan ponnistaa. Sieltä ne kaikkein kauneimmat asiat aina saa alkunsa. Sieltä pimeydestä saa valo alkunsa. Ilman toista ei ole toista. Vaikkei se siltä aina niin kuin sillä hetkellä tunnukaan, mutta niin se on. Eli meidän ei tarvi niin kuin ohittaa sitä meidän kipua, vaan tehdä siitä osa sitä meidän runsauden matkaa. Se on oleellinen osa sitä. Kokee se kipu ja se olo, kun me menetetään yhteys. Ja tulla kutsutuksen jälkeen ihan uudelle yhteyden tasolle. Korkeammalle, sellaiselle, jota me ei olla ennen tiedetty eikä tunnettu. Me pystytään luomaan enemmän runsautta kuin mitä me ollaan ikinä voitu edes kuvitella luovamme energeettisesti kytkeytymällä oikeanlaisten energioiden pariin. Nyt kun me tiedetään energioista enemmän, kun meistä on tullut tietoisia, ja sitten toisekseen niin kuin puhdistamalla ja poistamalla niitä blokkeja koskien runsautta, me voidaan tehdä myös paljon. Ihan energeettisestikin puhdistamalla ja sitten valaisemalla niitä meidän varjoja, traumoja, blokkeja. Ja sitten edelleen me ei puhuta vaan rahasta, vaan siis elämän kauneudesta kokonaisuudessaan. Ja me ollaan tällä tietoisuuden polulla opittu, tai en mä tiedä ollaanko me opittu, mutta ainakin me teoriassa jo tiedetään se erittäin hyvin. Että energia seuraa ajatusta. Se, mitä me ajatellaan, se, mihin me keskitytään, se tulee fyysisesti todeksi. Me saadaan nähdä sen tapahtuvan meidän tuttujen elämässä. Ei tarvitse kuin avata se some ja katsoa, mitä siellä kenellekin tapahtuu. Nämä kaikki asiat on meille niin kuin näyttämässä sitä, opettamassa sitä, että me ymmärrettäisiin ihan oikeasti ja aidosti se, että energia seuraa ajatusta.
se mihin me keskitytään, se kasvaa. Eli keskitytäänkö me nyt sitten mihin? Jos me keskitytään puutteeseen ja katsotaan kaikkea sen linssin läpi, jonka nimi on kaikki se, missä on vikaa linssi, niin silloin me kadotetaan meidän yhteys rakkauteen. Tai me kadoteta sitä, mutta me eksytään kurssilta, niin kuin tuossa kortissa sanottiin. Ja me saattaa jopa olla sellainen identiteetti, että meidän identiteetti on se, että niin kuin henkisellä polulla, että minun täytyy olla tyytymätön kasvaakseni henkisesti, jotta voin nousta tietoisuuden tasoltani korkeammalle, niin se vaatii kärsimystä. Ja jos me ajatellaan näin, niin silloin me tiputaan sellaiseen paikkaan, jossa me mietitään sitten, että miksei mulla ole tarpeeksi rahaa. Miksi mä en saa sitä työtä, jonka mä ansaitsisin mun mielestä. Tai miksei ne pidä musta. Tai miksei mulla ole useampia ystäviä esimerkiksi. Mut onko mä itse oman itseni ystävä? Kun mä katon peiliin, niin hymyilyttääkö mua katsoa sinne? Ikään kuin mä kattosin mun omaa, rakasta, parasta ystävää silmiin. Näenkö mä sieltä peilistä silmät, jotka on rakkautta täynnä mua kohtaan. Niinpä. Luetaanpas tää. Äidin rakkaus, koska sitä meidän nyt pitäisi antaa itsellemme. Rakkautta, rakkautta, rakkautta. Ja vielä kerran rakkautta. Äidin rakkaus. Sinut kääritään rakastavien mukavuuden ja suojan siipien suojaan. Kolibriäiti on omistautunut kasvattaja ja hoitaja. Hän tarjoaa yksin ja rakastavasti lämpöä ja ravintoa lapsilleen ja joskus jopa adoptoimalleen hylätylle lapselle. Ai ne tekee semmoistakin. Kunnes he ovat tarpeeksi vahvoja elämään. Tämä kortti tuli sinulle, koska sinäkin olet ystävällinen ja lempeä sielu, joka luonnollisesti huolehtii muiden tarpeista. Se on kaunis ominaisuus, mutta joskus saatat jäädä niin koukkuun kiireiseksi muiden ihmisten hoitamisen suhteen, että unohdat omat tarpeesi. Mitä tarvitset juuri nyt? Etkö ole sallinut auttavaa kättä silloin, kun muut ovat sitä sinulle tarjonneet? Ajatteletko ehkä pystyväsi tekemään kaiken itse? Etkö ole pyytänyt apua muilta ihmisiltä tai maailmankaikkeudelta, koska olet tuntenut olevasi taakka? Tämä kortti kehottaa sinua huomaamaan omat tarpeesi ja ymmärtämään, että itsehoito ei ole itsekästä. Itse asiassa se on välttämätöntä, jotta voit jatkaa palvelemista anteliaasti ja epäitsekkäästi. Saatavillasi on mahtavaa, sinua palauttavaa energiaa, jumalallisen äidin energiaa, joka, kuten kolibriäiti, on täällä lohduttamassa sinua, täyttämässä sielusi sen tarvitsemalla jumalallisella nektarilla
ja käärimässä sinut hoivaavien siipiensä suojaan, täydentäen rakkauttasi. Kaikki elämässäsi on hyvin, kun otat tätä kaivattua aikaa ja tilaa itsellesi. Pyydä universumia ja jumalallista äitiä valvomaan kaikkia velvollisuuksiasi ja järjestämään aikataulusi niin, että voit omistaa itsellesi sen huolenpidon, jota yleensä annat muille. Just näin, sinä ansaitset. Tätä se on. Taitoa ottaa vastaan. Siinä on se feminiinienergia, se äiti, se pyhä feminiini. Taitoa ottaa vastaan. Tämä on opettelemista siihen, että hei, nyt on mun aika. Nyt on mun aika vastaanottaa. Luetaanpas tämä hellä kosketus samaan syssyyn. Voi miten suloinen kortti. Niin söpö. Kuten ihoasi koskettavan höyhenen pehmeys, ole yhtä suloinen ja ystävällinen itsellesi ja muille. Kuvittele, jos voisit pitää kädessäsi pientä, herkkää kolibria. Olisit lempeä ja rakastava. Arvostaisit sitä ja arvostaisit sen kauneutta. Nyt kolibri haluaa sinun tietävän, että sinäkin olet yhtä arvokas kuin tämä pieni olento, joka ansaitsee tulla kohdelluksi itsesi ja muiden taholta samankaltaisella rakastavalla hellyydellä. Sinun on aloitettava itsestäsi, kolibri sanoo. Ole myötätuntoinen ja anteeksi antava itsellesi. Joo, tämä maljojen lähetti on myös anteeksi antoa. Se on sen yksi sen merkityksistä. Kavahdamme toisinaan niistä kovista sanoista ja teoista, joita huomaamme ihmisten aiheuttavan toisilleen. Me loukkaannumme epäystävällisistä sanoista, jotka osuvat meihin. Kuitenkin. Jos huomaisimme oman sisäisen vuoropuhelumme tai uskomuksemme, kavahtaisimme sitä, kuinka kohtelemme itse itseämme. Tällainen negatiivinen itsepuhuminen jää usein huomaamatta, koska olemme tottuneet siihen. Se on niin luonnollinen tapa ja niin lähellä meitä, että sitä on vaikea nähdä. Joten miten aiot muuttaa tätä elinikäistä tapaasi? Meditaatio on yksi avain siihen. Kun hiljennät mielesi ja tulet yhteen jumalallisen itsesi kanssa, syvimmät totuudet tulevat esiin ja alemmat minän valheet putoavat. Silloin tietoisuuden valo ylittää arvottomuuden, pienuuden ja itsekritiikin pimeyden. Kaksoissydän meditaatio on hyvä. Voit myös alkaa olla tietoisempi ajatuksistasi, itsestäsi ja muista. Ja harjoitella olemaan hieman pehmeämpi ja lempeämpi ajattelussasi. Siellä on se miekkojen ässä, se ajattelun miekka. Pyri löytämään asioita, joita rakastaa ja arvostaa itsessäsi ja muissa. Kiinnitä huomiota tunteisiisi ja mielialaasi, koska ne ovat indikaattoreita siitä, missä tarvitaan lisää keveyttä ja läsnäoloa. Kun tunnet itsesi kietoutuvan negatiivisuuteen, löydä silloin sitä samaa myötätuntoa itseäsi kohtaan, jota antaisit rakkaalle ystävällesi, jolla tiedät olevan huono päivä. Hengitä sitten syvään ja kutsu enkeleitä ja kolibrin olemusta paikalle.
Tunne pehmeiden höyhenten sateen satavan päällesi hellästi, muistuttaen sinua sinun omasta jumalallisesta suloisuudestasi ja rakkaudestasi. Näin se on. Ei tähän oikein nyt enää ole lisättävää. Mun mielestä tässä tuli niin kauniit loppusanat meille avuksi vielä tälle matkalle. Runsauden matkalle, uudenlaiselle käsitykselle. Niin, että me osattaisiin vastaanottaa paremmin. Että me ymmärrettäisiin, kuinka hyvän ja kauniin kaiken sen arvosia me ollaan. Ihan jokainen meistä. Ihan jokainen. Lisää rakkautta. Rakkautta, rakkautta, rakkautta. Ja meille myös. Kiitos, että mä sain tuoda tämän viestin teille. Kiitos ihan valtavan paljon. Mä toivon, että tästä oli jollain tavalla sulle apua. Sydämestäni toivon. Ja kiitos, jos sä tykkäät tästä videosta. Kiitos, jos sä tilaat tämän mun kanavan. Ja kaikkein suurin kiitos sinulle, ihana valo, siitä, että sinä olet siellä. Ihan huikeeta alkanutta viikkoa ja kuullaan keskiviikkona taas. Moikka!